No niin, eli tässä on nyt smartboardi ja viimeisimpien ajurien kanssa on saattanut tulla sellainen ongelma, että objektien vetäminen ei enää selainikkunassa toimi, vaan se rupeaa käyttää sitä ikään kuin pelkkänä scrollaamisena niin kuin näkyy. Ja se ei tunnista, että näitä voisi siirrellä eteenpäin tai mihinkään tuosta. Niin mä näytän, miten tämä korjataan. Tämä on aika äkkiä korjattu. Niin me etsitään täältä asetuksista, smartboardin asetuksista, tuosta. Mennään tietoja, sitten mennään työkaluihin. Ja tästä me päästään sellaiseen paikkaan sit kuin diagnostiikka. Näin, ja me nähdään tämmönen, tää voi näyttää aika pelottavalta, mutta älkää välittäkö tästä. Otetaan täältä Tools, ja sen jälkeen kautetaan Advanced Board Settings. Ja sit me saadaan tällainen ikkuna, tämmönen pienempi ikkuna tähän näin. Me ei välitetä näistä muista asetuksista mitään, me mennään, painetaan tuolta nuolta, että me päästään tänne ihan viimeiseen välilehteen, me painetaan siitä. Ja me otetaan pois VTPC-driveri, mikä itse asiassa pitäisi auttaa monessa asiassa, mutta tässä tapauksessa ainakin 1000 taiturilla niin tämä aiheuttaa ongelmia. Me otetaan se pois päältä, eli otetaan siitä ruksi pois. Apply. OK. Me voidaan sulkea tämä, me voidaan jättää se taustalle, jätetään se nyt vaikka taustalle. Ja nyt sitten pitäisi tämän toimia. Ja niin kuin näkyy, hopulaa nyt toimii. En tiedä, menikö oikein, ei tainnut mennä. Mutta nyt se toimii. Eli tässä nyt me ohjataan periaatteessa kädellä, tai sitten jos me halutaan käyttää niin Smartin sormea, niin se on nyt vain hiiri. Ja sitten taas jos me halutaan tehdä jotain muuta, niin mehän sitten hallitaan sitä joko tästä tai täällä Smart Inkistä, mistä me voidaan sitten tehdä mitä halutaan ja saadaan siis sieltä ainakin kynät käyttöön ja voidaan sormella tai näin käyttää, kuten myös näillä tietysti sitten. Eli me voidaan nyt vaikka piirtää tähän näin. Me voidaan edelleen, vaikka tuossa on tuo, me voidaan hallita näitä. Itse asiassa ei voida vielä. Laitetaan tuosta hiiri käyttöön, niin sitten me päästään tänne. Ja nämä voi jäädä tähän taustalle. Ja näitä voi jopa siirrellä nyt sitten. Ja sitten jos me halutaan, niin voidaan poistaa niitä. Vaikka näin. Tai sitten kun me... No. Tehdään vaikka noin. Noin. Ja poistetaan. No. Ja sitten meillä toimii. Hienosti nämä. Eli tällä tavalla korjataan tämä ongelma. Nythän tässä ei sitten toimi se, että tämä verkkosivu tässä itse niin kuin scrollautuisi. Niin siihen me sitten joudutaan turvaamaan vielä siihen, että käytetään ihan vaan tätä scrollbaaria täällä. Niin kyllä se sen sitten tunnistaa sitten semmoinen. Eli niin kuin on aina ennenkin käytetty. Mutta tällä tavalla tämä homma nyt sitten toimii. Eli sinne diagnostiikkaan, kun mennään työkaluista... Ja sitten me päästään sinne diagnostiikkaan, mennään toolsseihin, otetaan advanced board settings, ja täältä ihan viimeinen VTPC driver, ja otetaan sitä ruksi pois. Ja tämä on sitten käyttäjäkohtaiset, jos on paikalliset käyttäjätunnukset, niin se pitää jokaisella käyttäjällä käydä sitten tekemässä tuo asetus. Ja tämä on nyt tullut viimeisimpien ajureiden kanssa tämä ongelma vastaan. Joo. Ajurithan on yleensä aina hyvä olla viimeiset, mutta jos tätä ongelmaa ei vielä ole, niin älkää turhaa päivittäkö ajureita. Siinä ei ole mitään järkeä, koska se aiheuttaa nyt vain ongelmia. Mä olen tuosta raportoinut tuonne Smarttekille ja eiköhän ne siellä jotain tuohonkin keksi. Mutta ei tässä sen. Täältä. Tähän.